muuta kuin vesipullojoukkoon ja vetoja. Mitä tää oikein YouTubessa varmaan on näkynytkään? Mulla on tosiaan uusi työkalu. Kävi siinä ovella, mutta ei se vielä avannut. Sulla ei päästetty sisään. Ei. Oliko se pesullut? Joo, se on vähän virut. Joo, tänään tosiaan käytiin pikkusen pesettämässä kasettiautua tuolla Seinäjoella ja tosiaan ProTrack kautta Tavon yksi yhteistyökumppaniista ja Seinäjoella tosiaan on tuon Tavon yhteydessä on tuollainen rekka pesulla, niin tällaisilla pakkaskeleillä niin on kyllä nätty käydä tuolla autopesulla autoa pesettämässä, niin sitä voin kyllä suositella kaikille. Täällä on tosiaan mun Röystore. Tuolla on vähän tuupihuiveja ja pipoa ja pipoja on tosi raakasti nyt talvia ja ajaksi varauduttu. Tuolla on lippalakkia ja tuntuu, että on ollut niin huonoa talvia, että lippista on mennyt paljon enemmän kuin tuota pipoa. Tuossa on teillä alennuskoodi, käykää tilaamassa pipoa. Nyt pitäisi lähteä Härmähän Takalantielle pikkuisen selvittämään nyt kuorma-auton tietokoneongelmaa ja sitten mennään varmaan pikkuisen katsomaan Marteliuksen Volsua vielä pikkusen tarkemmin ja eilen värkättiin Emman kanssa siinä vähän pizzaa ja silleen, tiedättekö mikä on muuten pikkusen huippua? En mä tiedä, onko tää mitenkään niinku erikoista, mutta on kuule pikkusen hyvä, kun tätä vähän pukkaa tänne. Tiedättekö mikä juttu mua kuule illalla täällä odotteloo? Haha! Ikealainen joku, kyllä Emma sanoikin, että mikä se on, se oli joku lipasto. Moro. Seuraavaksi otamme siitä haalareita, laitetaan pesukoneeseen, koska näitähän nyt menee joka viikko ja me itse pestään meidän haalarit, niin pestään haalarit ja ei tätä oikein YouTubessa varmaan ole näkynytkään, mulla on tosiaan uusi työkalu, tää on 2022 vuoden Volvo. Tosiaan Tapiolla oli pikkusen jotenkin ongelma aamulla, kun se lähti töihin tämän tietokoneen kansia. Niin selvitetäänpäs mikä täällä on tilanne. Nää on aina mielenkiintoisia nämä autojen tietokoneet, kun näillä on aina vähän niinku oma maailmansa sillä lailla, niin no joo, tietokoneongelmat ratkaistu. Seuraavaksi siirrymme Jalon vehkeen kimppuhun. Joo, tässä etupäässä nyt on vähän sanomista, niin tankin mä siitä irjootin, niin koitetaan tätä pikkuisen taukudoida, ettei on nyt ihan nuori ruokattoman näköön. No joo, mä vähän siinä etulokasuojaa heppaalin, ei nyt mikään mahdottoman hyvä kyllä tullut, mutta ei mitään, kello on 4, Joni siinä jo kovaa hätyytti, että nyt tänne heti kameramies. Joo, täällä on pikkusen vanhempaa saapumiserää, on yksi Vallius täällä kototallissa, tää on ollut meillä siis, muistan kyllä iäisyyden kyllä tuo hitsi, se on kyllä kauan palvellut. Mä oon ruvennut tekemään videota siitä, kun mä teen videota. Okay. Olisiko sulla hetki aikaa puhua tubettamisesta? Ei. Pikkupuhuja.
työkoneen arvonta. Tätä. Tässä puukengät pikkuhiljaa päivittää. Mulla on lähtenyt tuolla pohjallinen tuolta irti ja nämä on jo paljonkohan nämä olis ajetut? Nämä on varmaan kuule 2500 jo veivatut nämä kengät, niin 200 nurkilla jo saa kyllä vaihtaa yleensä puukengät, mutta mitään parempia kenkiä hän ei oo kuin puukengät, kun mäkin liman sukkia paljon ajelen, niin nätty vaan tuota nakata ne tuohon ylärappuselle ja antaa soittaa. Peruskuvio, kello on 6. Nyt pitää vielä pikkuisen pestä haalaria. Sitten lähdetään veivaamaan Alajärveä kohti. Ei muuta kuin vesipullo joukkoon ja vetoja. Muistakaa juoda vettä. Pukataan tänne ajotietokoneelle. Lähtökilometrit ja kuka on ratis ja aloituspaikka. Kello on vähän jälkeen 12. Pitäis pitää puolen tunnin tauko. Olemma Peräseinien nesteellä ja yleensähän mä käyn syömässä johonkin, siis hyvin usein. Vähän näkyy, että on syötykin. Ei vaan. On niin pitkiä päiviä, niin mä käyn lounaalla. Niin mä oon joskus tän toimittaakin ja näin, mutta tänään mulla olis sitä samaa pizzaa, mitä mä söin eilen. Joo, tää on ensimmäinen välitysauto, mihin meillä on mikro. Niin laitetaan pikkuisen pizzaa tonne lämpenemään ja katsotaan sitten, mitä tapahtuu. Kyllähän hyvin paljon näistä mun päivistä kuluu justin täällä mettässä. Koska ihan nämä tilat mihin nää kaupungis oo. Mä tästä oikaasen Nummijärveltä tänne tuota Ikkelänjärvelle. Niin täällä menee hyvä tällainen mettätie, oikein kunnon oikoreitti. Mutta tämäkin on sellainen tie, että tässä paljon ajaa pölliautoja, kun pölliläjiä vähän joka kulmassa tässä tiellä, niin tiet on kyllä oikeinkin hyvässä kundiksessa. Ja muutenkin ei nyt niin valtavasti täällä lunta ole. Mä olin taas Soinis, niin siinä oli varmaan 15 senttiä enemmän lunta, niin ei tässä Jalasjärvellä kyllä niin paljon oo. Hehehe, vasikan karva. En tiedä, vissiin pikkusen liian kylmä, ei oikein pudettua mun liuotin neste. Mutta näillä mennään. Kestää vähän paremmin sitten, kun tuloo tuota niin lämpöisemmät kelit. Mä oon varmaan joskus näyttänytkin tätä meidän pesuria, joka pikkuusen huutaa. Mitä ottaa mieltä, voisiko tällä meidän Kärherillä joskus mennä tuonne Power Truckin valosouhun? On ääntäkin. Tosiaan vasikka lykätty tänne kyyttille ja tämä koko pohjahan on niinku vaakaa ja tuolta nähdään sitten, että mitä meidän asiakas painaa.
kuljettaja painaa tuon verran. Mutta joo, tosiaan mä oon nuo kuivikkeet tuolta putsannut pois ja... Elikkä joo, ruvetaanpas tiskaamaan. Ei siinä mitään, auto on pesty ja desifioitu ja siellä on uudet kuivikkeet ja se on valmiina huomisen retkeä varten. Osa varmaan ihmettelee, että miksi mulla on Metsurin saappaat. Niin nämä on hyvät saappaat, kun näissä on tämä turvakärki ja tämä jatkuu vähän tänne pidemmälle, niin... Jos vasikka esimerkiksi astuu tuohon, niin ei ota läheskään niin kipiä kuin ihan normi turvakärki saappahilla. Kyllähän se on silloin, kun kylillä liikuthan, niin onhan se tärkeää, että vehkeet on puhtaat. Niin kuin aivan joka hommas. Mutta onhan se nyt mukavaa, kun tuota... Ensimmäisen asiakkaan pihan aamulla kurvaa, niin vehkeet on silloin mintis, vaikka pikkusen huonompi keli olisikin pihalla. Kyllä nyt ainakin on niin suolareissu lentänyt kyllä koko päivän, mutta. Toivotaan, että huomenna on pakkaasta. Ja tosiaan ProTraki ja Tavon kanssa yhteistyössä ruvetaan rakentamaan tätä meidän uutta eläinvälitysautoa. Ja ProTrak tosiaan myy kaikki varusteet ja tarvikkeet meille teidän ammattilaasille. Me ihmees vierailemahan ProTrakin verkkokauppaha. Ja tästä rupeaa sitten myöhemmin keväällä tulemaan kontenttia, kun tätä ruvethan tuunaamaan. Kommentoi tuonne alas, mikä sua eniten kiinnostaa justiin siinä, kun ruvethan tuunaamaan kuorma-autoa. Mä kyllä odotan tosi innolla, että päästään tätä laittamaan. Tämähän on tällä hetkellä ihan norminäköinen. Ja ehkä tosta toisesta autosta saa pikkusen osviittaa, mitä voisi olla mahdollisesti tulos. Tietenkin näitä aina koitetaan vähän eri lailla rakentaa ja keksiä uusia juttuja, mutta niin... Uskon, että saadaan tästäkin hieno auto rakennettua. Muista tilata kanava ja tykätä videosta, se on tärkeää. Ja me nähdään varmaan seuraavaksi Pemarin rakentelu merkeissä. Ei tässä mitään, näpretään paverit loppuun ja lähdetään köykkerille.